Tervetuloa jälleen tänne Trampoliparkin YouTube-kanavalle. Tänään on tulossa taas jälleen erittäin spesiaali video. Meillä on mukana Roni Ruokanen. Me pelataan eräänlaista twistipeliä, jonka tuutte näkemään aivan pian. Pidemmittä puheitta, eiköhän mennä suoraan tonne trampoliinien puolelle ja mennään ottamaan Roni vastaan. Come on! No enpä kerennyt mennä ees, kun tuollahan se on. Minulla oli äsken tuo sininen huppari päällä, mutta se oli tosi pieni. Niin tässä tulee musta huppari päällä. Sitten pitäis vielä nää vaihtaa. No niin, sitten toinen. No niin. Nyt minä olen valmis. Nyt Kanesilta on tullut uusi maku. Tämmönen marshmallow and bubble gum. Ja nyt mä ajattelin pistää tästä ainakin yhden lavan jakoon, koska pitäähän nyt kaikkien päästä maistamaan herkkukaneessia. Meillä on ollut niin reippaita tettiläisiä täällä, että nyt lähtee tästä kaneessia kaikille. Mä oon niin kivaa esimies. Saatte kakkua. No aikamoista. Nää herkulliset kakut on ravintolakaupilta. Kiitos suuresti. Ja kanesit saatiin Olvilta. Kiitos suuresti. Ei muuta kuin nyt herkuttelemaan. Oho, se ei ollutkaan. Pieni pala. No niin, arvosanaa kaivattais. Kun oletin, että viite on niinku tää. No sit mä sanon 4.5. Joku ne, joo, ne ole. Joo, miten? 5/5 on. 5/5, hyvä. 5/5. On hyvä. Moh. No niin, oli niin hidas, että en meinannut päästä ees tuonne Trampa-alueelle, missä Roni jo venailikin. Mutta, eli mitä me tänään tullaan tekemään? Mitä sinulla on siellä sinun puhelimessasi? Tämmönen twistiruletti. Twistiruletti, josta pystyy siis arpomaan, tuleeko sieltä esimerkiksi 0, 1, 2 tai 3. Ja se, näin lasketaan. Ja sitten, jos täältä tulee, mikä täältä nyt tulee? Mikä se tulee? 2. Kakkonen tarkoittaa kahta kierrettä yhdessä voltissa. Kyllä. Jos tulee 0, niin siinä on vain pelkkä voltti. Kyllä. Eli nyt meidän on tarkoitus mennä tuonne freestyle-alueelle. Katsotaan kuinka pitkälle päästään tässä twistiruletissa niin sanotusti. Eli arvotaan näin numeroita ja siinä järjestyksessä lähdetään tekemään sitä komboa peilaukseen saakka. Ja me tullaan tekemään näitä erilaisissa paikoissa, erilaisilla ideoilla. Tai ylipäätään tässä videossa tullaan twistaamaan ja paljon. Ja juuri tällä tavoin. Ja sitten mulla on jotain muuta. Joo, ei mulla muuta ollut. Mennään twistaamaan. Ideana on siis, että tämä peli arpoo meille numeroita. 0, 1, 2. Sillä aloitetaan, sitten otetaan jossain kohtaa lämmittelykierrosten jälkeen 0, 1, 2, 3. Meillä on 2 yritystä. No. Eli 2. Eli kakkonen tarkoittaa kahta kierrosta. Kyllä. Mikä sieltä tulee? Mikä sieltä tulee? 2-2 pitää tehdä nyt. Tupla. Dub. On se kevyt. Just. Alkoi jo jännittää. Nyt jännittää. 2-2-1. No joo, ei oo. Koko ajan ootat, että tulee 3, mutta unohdin, että tuossa ei vielä 3. Niin mäkin ajattelin, että tulee 3. Oi. Aika hyvin lähtee nyt. Kyllä se lähtee. Mulla tulee semmonen tuntuma, että mulla loppuu kunto tässä. Kun tää näin tehokasta. Miksi mä näytän? 0.
Nää nollat on mulle pahimpia, sen mä sanon. Oi oi oi. Mä menen niin paljon taaksepäin, että kohta tulee seinä vaan. Kaksi, kaksi, yksi, nolla, yksi. Huhhuh. Onkohan mies kuvannut tässä minkin? Varmaan. Onko se punainen nappi täytyy vaihtaa? Oh, joo, kyllä. Vähän hitaasti aloitti. On kyllä hyvä. Vaan teit vielä väärää suunta. Niille hakee tyylipisteitä tuomareilta. Tää ei kyllä lopu ikin. Siinä kohtaa kun tulee se kolmonen peli, niin en tiedä mitä tässä tulee. Yhdessä poikittaa näillä. Jep. Muuten mennään aika pitkäksi. Ai ai, sieltä kakkonen saapuu taas. 2, 2, 1, 0, 1, 2. Mitä ihmettä? Juu. Kaikki väärään suuntaan. Vähän oli ouvon tuntunut. Hmm. Laitan jalat ristiin sen niin tässä vasempaan kiertä. Nyt menee silleen. Niin. Mitä me tein? Nyt. Nonni. Minä on kyllä kaunis olento. Kyllä mä sanoisin, että me pelattiin tää peli läpi, tää lämmittelykierre. Pitäis sen laittaa vaan. Voi tehdä tasapeliä vaihdettaa siitä. Joo, juu. Peliin tulee mukaan kolmonen, josta en välttämättä ole niin tyytyväinen, mutta pitää kyllä ottaa ehkä tähän huppari pois silloin, koska... Otetaanko me 0-1-2-3 vai 1-2-3? Vai siinä on pieni... 1-2-3, 1-2-3. Siinä on pieni prosentti sitten kolmosesta nollakin. No niin, no... Onks mulla siellä valmiina ne? Joo. Nyt ei oo rekorderupäkkäreitä tässä. Ei no kolmosella, niin. Ei mä en osaa lähteä pelkkään kolmoseen. En muista milloin sen tee. No nyt on taas. Ei vitsi. Ja sitten sekin vielä, että en muista milloin on tehnyt kolmosesta mitään eteenpäin. Tää peli loppuu hyvin lyhyen. Vitsi. Joo. Lähti. Mitenhän tuo sitten jatkuu? Mutta en tiedä miten tuosta jatketaan, jep. Me katsotaan mitä tulee. Ei kolmosta. Ei meillä kakkostakaan. Yes. Tässä on mahdollisuus. No sulle tää nyt on ihan helppo. Saa nähdä. Niin niin. Joo joo, jes, laskettiin. Oh. Jos herkät tuosta joku tuukkaapullin, niin se lasketaan kyllä. Joo. Kunhan tekee tällä alueella se. Oikein niinku... Tässä kuumottaa eniten se, että kun se pitää tehdä nyt joka kierroksella. Nyt jos sinne tulee joku kolmonen loppuun, niin... 3-1-3. En oo ikinä tehty. No nyt se tulee. Ei tule. Se muuten tulee. Ei, ei! 3-1. Mitä? Eikä meni snappiin tästä. No. Mä tiedän, että te haluatte nähdä Ronilta enemmän. Mä yritän vaan taistella itseni pitämään pelissä mukaan. Taistelu jaska. Joo te.
Jes! Oh! Melkein kävi huono! Mitä? No niin. No ainakin pelottaa jokainen kombi. No niin, mikä on siellä seuraava? Nyt alkaa pelottamaan. 3-1-1 ja... 3-1. Ei. 3-1-1-2. Täytyy sanoa, että tässä alkaa olla jo ihan hyvä komboa mulle. Ai ai. Vitsi! Jos mä tän saan, mä oon tyytyväinen. Mut mä en osaa, mä en uskalla edes haaveilla enemmän. Helppo. Siis nyt mä oon rehellisesti kauhuissani. 3. Joo joo. Pysää. Ei! Siis... Ei! Sehän on oikeesti vaikee sieltä huutia. Huhhuh! On se! Yes. 3-1-1-2-3. Mm-mm. Tee se! Ei uskalla! Ei! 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 Tuohon koet pelata. Minä yritin vaikeinta komboani, mutta epäonnistuin. Nyt lisättiin 0, että tulee vähän rauhallisemmin niitä kolmosia. Älä ala sillä kolmosen. No sillä. Nolla. Sama klikki. Joo. Jou. Nolla, nolla. Oli vähän epätarkka. Jännitys tiivis. Et oo tosissaan. Otetaanko uudestaan? Ei, se on, ei saa huijata peliä. Oho, kova setti. Tomosta, se antaa nolla. Ei, oho. Mä oon kaksi. Ja väärä suunta. Ei pidä sanoa, että se on väärä suunta, mutta... Toinen suunta. On kyllä hauska koittaa ringeillä, mutta... Vai pitääkö koittaa? Mulla on kaksi yritystä kuitenkin, se tosiaan menee ihan varmaan. Just ei just. Lähde! 0-0-0-2. Nyt 3, nyt tulee 3. Ei sit, 0-0-0-2. 0-0-0-2-2. Varmaan osaa swingata tänne, että tulee. Jep, mä katsoin, että vähän ilmassa oli semmoista pientä epäröintiä, mutta tuo on kyllä siisti. Tee joskus tuo maalla. Mä oon tehnyt. Eikö ei, mä oon tehnyt trackilla. Niin, niin on. Trackillä ei lasketa kuitenkaan. Ja luetaan tältä erää. Toivottavasti teillä on hauskaa ja oikein paljon tervetuloa uusistaan. Tramman Park Tampere. Tulisiko se kolmana ne? Nyt tulee. Ei! 0-0-0-2-2-3. Mitä nää kompotaan? On se. Tyylimies, tyylimies. Ai ai ai! Jep. Tyyli kostautui. Siellä se lähettelee paneille gangsta-merkkejä. Suoritahan nyt. Tää huomaa, ei oo enää niin itsevarma. Okei, normipäkkäreitä.
No, kyllä se vaan meni, mä vähän epäilen kyllä. En mä ajattele tehdä. 0-0-0-2-2-3. Oi, yritit sitä. Ei pakko koittaa, vaan se lähti vähän huonosti. Lähti vähän huonosti. Mut oli pakko laittaa yritys. Tää on kyllä, on tää hauska peli. Nyt kun mä pääsen vähän tästä peloistani yli, niin kyllä mä digaan. Pio tässä tulee. Ollaanko 0-1-2 tässä pikkukrampalla? Jep. Niin. Aivan. Mitä sä suunnittelet? 1-4. Ekalla vielä. Mitä ihmettä? Mut sovittiin niin, että mun pitäisi koittaa 0-1-2-3 tuossa pikkutrampalla. Se on niinku seuraava, ettei käytä tuota peliä. Mä vähän epäilen. Mulla on vähän tapana, että mä liikun tolleen niinku jonkun verran taaksepäin noissa minun tempuissa. En mä kyllä ymmärrä, miten se Roni tässä teki ton 0-1-3. Jep, no. Sitten saavuimme tähän airtrackille. Ja meillä on siellä taas ruletti pyörii. Ja. Nyt ei komboteta. Joo. Mutta tupla. Eli kakkonen. Saa ihan itse valita setup. Joo, saa valita setupi. Ja mä teen ainakin kaikki patjalle. Siis käytännössähän tuo on 0-1-2, mutta ei se mitään. Missä se ikkönen on? Siis mulla alkaa mennä numerot jo sekaasin. Saanko tehdä tukla varjaa? No, tee vaan. Sieltä se tuli. Kaikki tätä mun koodi. Nolla. Mitähän sä teet? Kyllä. Yks. Tää voi tehdäkin hienosti. Tää voi tehdä hienosti. Teepä jotenkin hieno. Standing late full. Okei, tuo on kova. Mitä vitsiä? En oo tullut keräämään. Tässä keräällä on ollut muutin. En mä tiedä, oliko se aika. Oli se aika hyvä. Tätä peliä olisi kyllä hauska kuvata sille Game of Trump. Ei. No niin, kuvaan pian samalla näkökielen kanssa. Pakko rauhoittaa. No niin. Oi vitsi, kädet! Sieltä pyörii. Eka yritys. Jos se on kolmonen, niin Joo, ekalla. En tee kyllä sen jälkeen enää mitään. Jos pitää kolmosta koittaa. Sitten tää on finaali. Temppu. Tähän se. Se vaan lähtee tekemään. Mitä? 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 Eka yritys. Mitä? Hä? Ei mun tarvi este. Ei, et oo ikinä tehnyt. En oo trackilla tehnyt. Siis muistatko mä laitan sen lipin? No ei, niin joo. Kyllä. Ok, mä otan yhden yrityksen tuohon triplaa ja mä ländään sen. Ei läpä. Ja ei läpä. Joo. Silli. Tulihan se sieltä. Oi. Oli vähän semmonen.
nyt on kyllä twistattu niin paljon, että alkaa pikkuhiljaa riittämään. Mutta, siinäkin on mutta. Jos te haluatte lisää tätä twistirulettia, niin että me otetaan Ronin kanssa Game of Trumpi. Mutta mun pitää treenata näitä twistejä vähän sitä ennen, koska Roni on ihan käsittämätön. Varsinkin noissa pitkissä twistikomboissa. Niin... Huhhuh. Mutta siitä tulee siisti video. Siinä on mahdollisesti triploja ja kaikkea kivaa. Teppäs vielä videon loppuun joku... Joku... Spessu tripla. Spessu tripla. No, siis mitä ihmettä, nuo on niinku laittoman helppoja. Ei vitsi. Ei mulla on muuta sanottavaa kuin että kiitos kun katsoitte videon loppuun asti. Toivottavasti tykkäsitte videota. Jakakaa kavereille. Tykätkää, pistäkää kanava tilaukseen, jos ette ole jo tehnyt. Seuraavaksi tulee tuttuun tapaan somet. Laittakaa Roni seurantaa, sieltä tulee aivan käsittämätöntä settiä. Ja kommentoi, pitäisikö mun mennä parturiin. Ei siitä sen enempää. Nyt jatketaan päivää. Toivottavasti sulla on hyvä päivä. Ja seuraavaksi tulee tuttuun tapaan somet. Se on. Kiitos. Joo. No niin. Se on moro.